Okei, eli toivottavasti tää nyt kuvaa, mutta vähän aikaa ei ole tullut videota, koska mä en oo vaan jaksanut ja tänään meinasin olla kipeä olo, joten meinasin, että en tee, mutta pimeä ulkoblogi. Elämässä nyt ei oo silleen tapahtunut mitään, paitsi koira, jota ei näy. Ihan sama. Hiljaa! Sunnuntaina mentiin poikaystävän kanssa kihloihin, ei mitään sen kummempaa oikeastaan. Ja tänään ostin sille lähes 5 € alkoholipitoisen lahjan sisältäen vain yhden kyseisen tuotteen, joten mun mielestä se oli ihan vitun kallis, mutta saa luonnolla hyvä, koska minä viime viikolla katsoin sitä, mutta sitten mä muistin vasta lauantaina silleen, hups, en muistanut tosta. Mutta niin, mä voisin tähän samaan nyt tehdä sen 3 asiaa, joista tulee hyvä fiilis jutun. Ja ykkösenä mulla on kaverit. Koska mä luulen, että kliseisesti mä en ole tässä ilman niitä turpa kiinni. Ja tosiaan mulla on toinen koira kleksissä, koska en luota siihen, että se ei karkaa. Maija, et mene mihinkään. Niin. Varsinkin täytyy nyt kiittää mun parasta ystävää tässä ja sitten nyt mainosmerkeissä myöhemmällä elämällä, eli viime syksystä lähtien, niin mun poikaystävää. Koska se on ollut kanssa ihan hieno tukipilari, vaikka se onkin vähän mies, eli se ei sano mitään. Ja sitten viime keväästä lähtien sitten taas ystäväni Jonna, jonka blogin voisin linkata itse asiassa teille kuvauksiin. Tyhmää sanoa tolleen, kun ei ole vielä larannut tätä pihadamaa. Kakkosena koti. Puhun tässä nyt äidin ja isän kummankin paikoista, koska koen olevani kotoisin periaatteessa niin kuin isän matolta. Mutta Maija meni nyt tonne. Mutta niin, äidin kanssa on asunut aina ja vanhemmat eros. Kun mä olin vajaa kouluikäinen, turpa kiinni. Niin. Ja äidin kanssa aina tulee vaan hyvä mieli kaikesta. Sitten kolmosena kliseisesti taas musiikki. Hiljaa! Koska siitä tulee vain yksinkertaisesti hyvä mieli. Kaikki on kivaa, kun kuuntelee musiikkia. Mutta nyt mä lähden ulkoiluttaa oikeasti nämä koirat, koska